huomenta, täällä ollaan. Ja kävin tuossa hyvän aamiaisen syömässä uudessa kahvilassa taas tänään, niin oli hyvä setti ja aika täyttävä. Unohtui vaan puhelinhuoneeseen, niin ei tullut sitä nyt videomatskua, mutta ensimmäiset kommentit eiliseen videoon, niin kattelin tuossa noin, niin kiitoksia erittäin paljon, oikein lämmittäviä kommentteja, niin todella iso kiitos niistä. Kyllä tässä nyt ihan hyvä fiilis omaan tekemisen suhteen taas, että näin ne mielialat menee ylös ja alas. Mutta katsotaan tätä tämän päivän hommaa. Meillä on 11-12 minuuttia aikaa, että turnaus alkaa. Ja aloitetaan tasolta 2000-4000, meillä on 130 kilo, eli 40 000, 80 000, 30, jotain 30-40 pp väliin. 107 pelaajaa mukana, 50-50 rahoille voittajalle 37 500 ja 1120 näkyy olevan tuo minirahastus. Ja Babahan meillä otti yksi seistä vielä puskupinoon tänne. Joo, tämä 103 kautta 7. Joo, eli monta, mikä se pinon koko nyt olikaan? On se 13 pp. Kyllä. Oli tosiaan se meidän päättynyt tasoihin 4000-8000, kun teillä oli vissiin 1500-3000. Joo, jotain semmoista. No se on mennyt kyllä tosiaan teillä vähän syvemmälle. Joo. Mutta ei se 13 pp tähän ihan kuitenkin kaikki mahdollista silläkin. Et. Joo. Varsinkin jos tuplaa, niin se on äkkiä 30 pp. Joo, kyllähän tämä on. Kyllä, ja Petellä on se joku ison stäkki meistä, 160 vai mitä sille jäikin, jotain semmoista. Joo, mä katsoin, että siellä oli joku toinen, joku kolmas Suomen, siellä oli Markus Holm, siellä oli vähän peteenä. Ah, okei. Okay. Tai luultavasti se suomalainen. Joo. Savonlinnalaiset ehkä muistaa, niin siinä Savonlinnassa oli se Tulliportin kadulla se kioski, oli se Tulliportin kioski nimenomaan. Sitä piti se yksi vuokko, niin tässä yksi pelaaja, mikä ihan sen näköinen, se istuu nyt sen vasemmalla puolella. Me on miettinytkin, että vieläköhän se on elossa, kun se kioski ihan lattuin joku aika sitten. Se on näköjään siirtynyt pelaamaan tänne Etelä-Eurooppaan mokeriturnauksia. Joo, vuokko on vasuurissa. Vuokko vastaa sisällä, KK vastaa 4-4. Ei vielä. Noniin. Se oli 10 pepinua vuokolla. Showdown. AK vastaa Kalle, 9 suletti sisällä. Siinä on 50-65 kiloa vihulla. So far so good. Still doing fine. Jep. Nythän tää lähti kulkemaan. No niin, otetaan käsiin. Erittäin hyvä pöytä alkuun. Ja tietysti pieniä pinoja jonkun verran, että sinne joutuu arpoja ottamaan väkisilläkin, että siinä ei mitään. Mutta sitten tippuu muutama pelaaja, minun vasemmalle tulee sinne aktiivisellinen kaveri pienen muutaman käden otoksella. Minut tulee kipattuna napille ja minulla on AK. Ja olikohan minä aikaisemmin napilla, olinko minä avannut napilta ja se kippas vai mikähän meillä oli semmoinen joku kuitenkin se foldas minun avaa, kun se jossain vaiheessa. Ja nyt se kahtoo SP-tä korrit ja se sanoo meille jotenkin the second time, jotenkin niin kuin, että uudestaan tämä tilanne. Ja tähän nyt oikeastaan perustelli, että jos vihu käyttää jotenkin yllättävästi, niin yleensä se on vahvuutta. Ja siinä pikkasen oli semmoista fiilistä. No kun minä olin reissannut 12 kiloa, niin se reissasi 24 kiloon. Ja nyt tuommoinen vähän telli tuli ja näin ja small polli, pikkolopalla on teemana, niin mä tein, otetaan vaan maksun kautta tämä. Kalle korkee floppi. Se lyö siihen isohkosti. No, eihän nyt ole AK:lta lähdössä mihinkään. Kalle seiska, joku oli se floppi, mie maksan. Tulee toinen seiska turniin. Se painaa nopeasti alliin. No, mie nopeasti maksan, eikä siinä voi mitään muuta. Ja se on sitten, kun mie maksan, niin se on silleen, että oh fuck, ja you have a seven, kysyy miltä. No, ei oo. Ja se kääntää naulat sieltä esille. Ja ei tuu riviriltä apuja ja turnaus päättyy siihen. Eli se tuli vähän yllättäen nyt tuo. Meillä molemmilla oli tuommoinen, no melko AV-rakepino voi sanoa.
Rahoille oli vielä matkaa 23, on nyt taulussa näköjään 23 sijaa vielä, en tiedä, oliko äsken vähän enemmän tai jotain, mutta kuitenkin niin, ainakin yksi enemmän kuin mielipitipuin. Niin, niin, silleen, mutta ei kai tuosta nyt irti voi vaan päästä mitenkään, että on niin vahva ja jännä se vihun kyllä, että oh fuck oli se maksu, että kai meillä on useammin Kalle on kuin tuota se seiska. Joo, se oli semmonen. Näytti hyvälle aihiolle tässä jo. Käytiin jo 300 kilon paikkeilla tuossa, niin näytti oikein mukavalle tää. Ja oli varmasti se, että hyvin todennäköinenkin rahastus jossain vaiheessa, mutta ei nyt tullut tällä kertaa. Mutta ei tätä turnausta nyt voi kyllä moittia, miten tän itse pelasi. Että on kyllä ihan tyytyväinen tähän. Menikö muuten tuo High Rolleri satlan? Taisi mennä se late rekikin. Ei siin. Nikki vetippu vähän aikaisemmin. High Rolleria en pelaa, mutta illalla se 200 euron turnaus, se on 2 päivänä, niin sen pelaan kyllä. Joo. Ei siinä mitään. Mieluummin sitä tippuu hyvällä pelillä, kun voittaa huonolla pelillä minirahat, niin paremmin nukuttaa yöllä kuitenkin, kun tietää, että on pelannut ok. Vai olisiko joku tuosta päässyt irti? Ehkäpä ei kuitenkaan. Jeps. Mutta pitää nyt katsoa, mitä tässä päivillä tekee. Mitähän lie kello on? Onko se 3 paikkeilla tai jotain? 6 alkaa se, eikä siihen tarvii ihan alkuun kiirehtiä. Jotain päiväohjelmaa voisi keksiä. Pitää kysellä, mitä on muut touhu. Jaha, tulin tähän hotellisalille. Mistäs tähän tulisi valoa? No niin, sieltä alkoi tulemaan. Nyt täällä on ihan kohtuullinen lämpötilaki. Ei tää nyt niin onneton ole loppupeleissä. Eihän tää nyt mikään ihmeellinen siis oo. Mut kyllä täällä nyt saa perusmiet. Tuli vähän vaan selkää tekemään taljaa tuohon, että saa vähän... Ei mene niin jumiin. Sitten lähdetään syömään noiden... muiden kanssa. Tiko. Tultiin tähän hotellin ravintolaan syömään, niin... on ilmastoitu paikka ja auki, kun monet on täällä siestissä. No niin, keliä. Keliä ilta. Ostin aamupalalla katukauppialla tällaisen viilentimen. 5 euroa tarjosin, 15 pyytiin ja 8 euroon päädyttiin. Mitähän sä nyt ottais täällä, kun tän verran tulee tätä syömistä jo näiden rinkkienkin kanssa, niin... hamppari minua kiinnostas, mutta... salaattikin voisi olla ihan jees. Onko se nyt salaatti vai hamppari? Tää on klaava, tällä otetaan salaatti ja tuolla otetaan... vai on kumpi tehnyt? Eiks tää on klaava? Kuitenkin salaatti tällä ja hamppari tolla. Tipetaan tuohon pöydälle, kun loppuun nää kädet, tohon nyt se tippu käteen. Ei lasketa. Kumpi sinne oli tää? Oliks se tää nyt se hamppari? Minun pitää katsoa tätä videolta. Me katsoo videolta, pieni hetki. Tämmönen on lohisetti, tosiaan lohi ja se oli mikä sitä tuli. Toinenkin lohi. Hamparika ei näytä hullummalle. Tässäkin on sämpylöitä. Syöty on ja sitten pelaamaan 2 päivästä 200 euron turnausta siellä on. Jonesi, Finflassi, Papa ja Tako, 4 suomalaista. High Rollerissa isommassa. Nikki P. Tuossa vähän viritettiin pelit kuntoon tuossa taktiikkapalaverissa ja tuutte nimittäin näkemään, että nyt suomalaisten peli on niin kovalla tasolla, että sinne reagoidaan nopeasti, oikea-aikaisesti, se on balanssissa, se on aggressiivista. Kaikki toimii, tuutte kaikki yllättymään tuloksista. Tästä lähtee. Täällähän näetään jonoksasti suomalaisia hakemassa pöytäpaikkoja. Kyllä nyt mä casino card. Mennään kädet loppuun tässä. Thank you. 5-2. Onko Marjola? Onko vitonen? Oho, no niin. Ei. Mikä paikka? Et oo tosissaan. Ykkönen virkkäällä. No niin. Hyvä peli seuraa. No niin onkin. Vitonen. Mistä nää lähti? Olisiko se? Eli pöytä, missä on ykkös- ja kakkospaikat vapaana itse asiassa. Eihän se on mikään. Onko se täällä uusi pöytä? Joo, se on tää uusi. Hello. Hello.
alkaa tota naapuripöydän pokerinaamaa. Se on aivan toka, aivan pokerfei. No. On joskus naululla käynyt huonomminkin joillekin. Sisällä ollaan. Akat vastaan Ako. Ai ai. Noi oi oi. Älä nyt mitään. No niin, kelpotetaan. Kelpotetaan. Kiitos. Gracias. Ja sitten tauko. Pahoittelen tää kuvakulma, mutta chippiä nyt on niin paljon, että täältä ei millään näe yli tämän muurin näin. Meillä on nimittäin FinFlashin kappaa painettu tää pöytä niin nippu, että hoho. Tässä on joku 65-70 kiloa, tuossa on joku 50 kiloa, se on nimittäin. Nää on semmosessa nipussa, että hoho. Siis tää turnaus on alkanut kuudelta ja tässä on nytten 75 minuutin dinner break tässä vaiheessa 8 aikaa. Onko tässä mitään järkeä tässä hommassa, en tiedä. Tuolla High Rollerissa alkaa vartimästä kallistaa, kun täällä on pistetty oikein tämmöset riimut, että ei vaan pääse tavallinen kansa High Rollerin lähelle. Kattokaa nyt sieltä mestaria sieltä, kattokaa miten iloinen ilme. Siellä se on. Ai ai ai. Kyllä. Ja taas vain. FinFlash ottaa tänään flipin. Akka jätkellä neloset kiinni. Niin en oo siis mukana tässä vaan. Oon tässä välissä vaan seuraamassa toimintaa. Oliko ne hyödyt? Ei oo ristejä meillä, ne on tuolla vihulla. Suorantakoja on. Ei. Put 6 and 4. Jep, pikkupinoa vastaa sisäänä mitään 6 and 4. Eikö tää nyt vois laskea sit sen jälkeen, kun kattoo minne se potti menee. Eli meillä S10 ja siellä Akka 3. Jännitys kohoaa. Sitten laskettiin vielä blindit pois. No niin. S10, Akka 3. Hertat on vihulla ja hertat tuli maaliin. Voi herta se taika. Tauko 25 tonnia, toinen 25 tonnia, 50 tonnia ja 52, 53, 54 tonnia. Sillä mennään, eli melko tarkkaa verkepino. FinFlash tipahti tuosta vierestä, vaan ottaa uutta ammusta. Taulussa tämmönen tilanne. Puolet on pihalla porukasta ja tämmönään pelataan tuonne, tuossa hetkinen näkyy, 1.30 asti, eli vielä jotain 2,5 tuntia. Tässähän tippuu porukkaa vielä paljon. Mainissa on tällä hetkellä mukana 22 pelaajaa, että sielläkin finaalipöytä asti ne pelaa tänään ja huomenna sitten Finu. Ei oo mitään tuttuja sieltä. Re-entry aika meni umpeen, 70 pelaajaa 152 on mukana. Meillä on nyt vähän niinku hyvästä alusta huolimatta niin vähän hyytynyt tää 30-40. 1,5, Averaki on 65 näköjään jo. Ei ole oikein lähtenyt vielä, mutta katsotaan miten. Mitenhän tuolla Baballa menee, on sillä enemmän kuin meillä. Siinähän se reissaa just, katsokaa nyt mitä peliä. Ainakin 50 kiloa siinä ja 65 kiloa saattaa olla. Sitten tuolla perhe Nikkinen tuolla samassa pöydässä tuolla. Ja... näin. Sitten pöytä breikataan. Meillä on 33,500 minun mielestä tässä. Vai menekö tää nyt oikein, ettei tuu taas sanomista coachilta ja muita täältä näin. Vähän noista coachin kommenteista voisi puhua tältä päivältä. Pitäis sanoa muutama tai... tai no en sano mitään, parempi kuin en sano mitään. Jätän oman arvonsa, ihan oman arvonsa. Table 12, sheet 8. Vähän käynyt ramasemaan tässä, että jos on tullut vähän vetoa pois. Alkaa vaatimaan veros. Huomennahan meillä on viimeinen päivä reissussa. Ja, tai no sit maanantaina meillä lähden kotiin, mutta huomenna tulee viimeinen video. Eihän tää vaan ottaa suomalaispöytä tuolla, missä on nikkiset. Se muuten saattaa olla. Table 12, it is table 12. No nikkisten pöytähän se on. Hello, hello. Pelattiin tuossa käsi suomalaisten kesken, FinFlash avaa tuolta keskeltä ja niin flättää Kalle 9 suitin SP:ltä ja
loppi akka 10, mulla on kutaria. BBkin on mukana potissa. Pinflash lyö ja me painan all in ja saan kipin. Sen jälkeen pari ihan pikkupottia turpaan tässä taas vähän palunista. 17 menee tässä rahoille ja voitti vielä vajaa 6 kiloa ja 59 taulussa ja pelataan vielä vissiin. Onko enää tunti tätä päivää? Ilta mentiin sisään ja pikkupiolla saatiin tuplat tässä. Defendasin täältä BP:ltä UTG-avaukset ja maksoi flopin konttari. Turpilla rattaat ja siitä mentiin sisään. Ja semmosta on. En ole ihan varma tästä pelistä, mutta lopputulos on semmonen, että dealerit työntää näitä merkkejä tänne päin. Illan viimeinen taso lähtee ja meillä on 20 big blindia erittäin tasaan tarkalleen. Eli pelistäkki ja averkestäkin meillä on 2/3, niin ei hätää, täällä flippaillaan vähän pöydässä. Nyt täällä pistettiin kellot 7 ja se päivä sitten päättyy tähän, vaikka taso olisi vielä jäljellä. 42 mukana, huomenna meni 17 rahoille. 3 kiloa on tuo. Ei, 3 kättä tulee kulma, okei. Okay. 3 kiloa on BP ja meillä on nyt, kun meillä on tuossa vissiin 50 kiloa ja 53 kiloa, eli mitä meillä on? Onko joku 17 BP:tä tai jotain? No, 3 kättä pelataan. Ensimmäinen käsi avattiin 6-5 suitti, PP makso, floppi oli kuin 10-3-7 yhdellä hertalla, sillä meillä oli hertat, löytiin kontteri ja saatiin potti kotiin. Hyvä. Toiseen käteen kipattiin 4-3 suitti, tuli avaustato aikaisin, mutta sitten siitä Finflash meni sisään pienillä pinoilla. Sielläkin tulee maksu ja nyt avaaja tässä miettii, että se on oikealla puolella. Eli Oulin tilanne tullaan näkemään. No noin. Kahden hengen Oulin. Ai jäi ässät on tänne ja kyllä sillä ysin. Tarvittais ysin pöytään. Vai suorakko siltä kehittyy ruudutkin jo? Ai, nyt pitää saada se ysi. Pam! Ei tullu. Ja ihan viimeisen käteen tulee avaus tästä meidän vierestä. Meillä on jätkä, tehdään siitä pieni 3 petti. Tämä daami tästä vierestä maksaa. Loppi on pelottava S-akka joku, mikä lie ysikö vai mikä lyödä siihen erittäin pieni konttari. Niin pieni. Ja tulee kippiin. Eli saatiin lopussa itse asiassa ihan ok stäkki. Lasketaanhan nyt. Onko tää nyt 5 pinoja? On. Eli 50, 60, 70, 80, 4, 85, 86, 87. Sitten suomalaisen tilanne katsaus. No niin, liimatta 87 000 merkkiä. Baba Bui. Hän kirjoittaa täällä merkkejä juuri. Mitä lukuja sinne menee? 197 000 monsteristäkki. Jumalauta. Ja sitten hyvät ystävät, otamme tuolta takon. Takon merkkimäärä 72,5. No niin, minulla oli 87. Hyvä. Ja paljon on mestari Nikki P. Mestari Nikki P. 134 000. Oi. Kyllä. Tästä jatkamme huomenna tätä huikeaa jännitysnäytelmää. 1 o'clock huomenna, kuten sieltä Glorit huutelee, ja katsotaan vielä taulu, mille se nyt näytti. Mihin sanoi, että suomalaisten huippuiskussa. Välillä oli vähän suvantovaihetta, mutta se merkkaa, mitä pussiin laitetaan. Ja näkyykö sieltä 40 on mukana ja 17 riian menee rahoille ja Averki ostaa 14. Niin huomenna pysytte kanavalla ja jatkatte seuraamista, kun täällä vielä. Mahtuuko ne siihen yhteen pussiin vai tarviiko toiseen? Nyt tänään on raskas pussi. Minun pussiin voi laittaa vähän siihen kaikki. Tänään on raskaat pussit. No niin, ei mitään. Ottakaa kaikki kanavatilaukseen, ketkä ei vielä ottanut, jos kiinnostaa suomalainen pokerikonsa. Ja tykkäyksiä videolle ja huomenna jatkamme. Morjesta.